kun se on niitä... Nyt mä rupesin naurattaa, kun otetaan ihan kuvia. Herra Jumala! Nytkälä vähän! Katos Matilda nyt, kun me istutetaan ihan videon. Vittu! Johan me ollaan tosi... Kato, nuoret tykkää. Siinä niin kuvaajakin on nuori likka, niin... Että kun on seppä. Onkohan sillä ollut yhtä rajuja kokemuksia kuin meillä, niin... No niin, mutta ei se nyt kyllä vakinaista omaa ketään. No ei varmaan. No ainakaan sen jälkeen, mitä just sanottiin. Mitä sanottiin? Tossa se jo iso. Hemmetti kun dementia iskee, ei muista ennen sanottu. No se on tullut iso, se on kova lasku se palokunta, kun se tilattiin, niin sit se on niinku pitää maksaa sit sille. Se ei ollut kyllä kivaa. No kivaa. sitten tekee se vesiletku sinne sun annukseen, niin se on se. Pitää kautta niinku saada sit käsi niinku. Mutta tulikohan kokeiltua niin sitäkin niin. Niin ja se pitää vittu saada toisenkin korin sinne, niin me ei pidä mikään systeemi siinä sit oli. Kato molempiin reikiin. No niin joo! No niin! No niin! Oi et, no vasta vittu. Kato nyt kameraan kun kuvataan Matilda, niin! No niin, katos vittu. Huomenna meitä on käyty kattoo varmaan 10 ihmistä ainakin, no niin! Mua nyt vähän huvittaa tää tilanne, kun keinussa keinutaan vaikka kuinka vanhoja, no niin!